Hyvää vappua. Hyvää vappua. Ainakin käsi heittämällä se onnistu. Parempi tai jotenkin. Hienon näköisiä siellä tulee. Tulee. No niin, mikä se täältä 90-luvun vanhojen ilmapallojen ja paukkuserpenttiinien... No itse tämä ihan 90-luvun. No 10 vuotta vanhoja ainakin. On ne 10 vuotta vanhoja. Joo, oli muuten vaikeuksia puhaltaa noita ilmapalloja, kun se kumi on ihan haperma. Niin, se on mennyt tommoseksi hassuksi raidalliseksi. Niin no. Se oli noin, jos jossain näissä keltaisissa oli semmoista mustaakin. Semmoisia ilmapalloja. Joo, ja löytyi vanhoja paukkuserpenttiinejäkin, että voi vitsi, näistä tulee hyvä haju, kun näitä maistaa. Tuommoinen siellä on sisällä näköjään siellä, mistä se naru on. Joo, mutta vappu ässä, 4 euroa. Pistetään tota raaputtaa ennen. Onko se tullut nyt, tiedätkö, onko se tullut nyt ihan vappua varten? No, vai kyllä näitä pääsiäisenäkin oli okay, jo, että mutta tuota, sillain. Ja mikäs meillä on kolikkona siellä? Chuck E. Cheese. Okei. Okay. Piti löytää pellekolikko. Tiedän, että mulla on semmonen, mutta tää saa nyt toimia pellekolikkona. In pizza we trust. No sehän meillä on tänään on ruoka, joo, ruokalistalla. Tänään olisi pizzapäivä. Pizzaperjantai, ei nyt pizza vappuaatto. Joo. Ja tota, kyllähän tuo kolikko sillainkin liittyy, että niitä Amerikka-videoita ja Amerikka-arpojakin on jossain vaiheessa tulossa. Mm-hmm. Tässä pitää saada sitten, oi, oi voi, pystyy vaakaan tai vinoon. No niin, sitten voisi olla ei tulossa. Ei ole, sieltä tulee pallora, koska tässä on kaksi linjaa katkolla. No niin, joo, sä tiesit. Typerää spoilaamista etukäteen. Oisit meitä tyhjempiä nyt pitänyt jännityksessä. Sehän siis on 20. Joo. Tässä... Sitten on tarkistusnumerot. Pelin tulosta odottaessa niin voisitte vaikka kommentoida, että minkälaisia vappusuunnitelmia teillä on. Meinaatte käydä jossain vapputorilla? Onko serpenttiiniä? Onko ilmavalloja? Onko kuohujuomaa? Jotain lakitusta tiedossa tai jotain sellaista. Tässä 30 katkolla. Joo, näyttää ihan hyvältä. Kyllä tuon 100 tonnia mieluummin. Jääkö se nyt sit sieltä kiinni? Ei tässä ollut mitään. Tässä ei ollut mitään. Ei, tiedätkö mitä siinä alhaalla lukee? Muista lisäarvonta. No niin. Eli siellä olisi tonni sitten jaossa niille, joilla ei natsannut. Laitetaan sinne nimeä ja osoitetta sitten ja viedään se takaisin kiskalle. Mm-hmm. Ja nyt muuten näin, että tuossa lähikiskalla niin ne ei mennyt sinne mappi ööhön, vaan hän laittoi ne semmoiseen paksuun kirjekuoria, missä luki jotain päällä. Se oli semmoinen kauhean virallisen näköinen. Mm-hmm. Ainakin tuohon meidän lähikiskalle voi niin kuin luottavaisin mielin jättää nämä niin lisäarvontaan osallistuvat. Me haluaa uskotella sulle vaan. Joo. Mutta tämän sotkun tiimoilta tässä näin vaan sitten hyvää vappua. Pappendaalia. Joo. Meinaatteko ostaa tämmösiä torilta? Onkohan näitä enää myynnissä? Onkohan. No toivottavasti ne on kivoja. Hyvää vappua! Vappua!